Hyvää lauantai-aamua. Ilman lämpötila on 0 ja sisällä on 21.8 ja kello on 9.28. Siinähän muuten katsojan tekemä papukai. Sehän oli tämä, mikä se oli, sehän oli Turusta. Turusta se yksi, joka on muuta, en muista nimi. Tästäpä se lähtee lauantai-aamu. Sanoinko minä äsken, että perjantai vai lauantai? No vittu, ihan sama. Mutta nyt joka tappo se lauantai huomaa ja siitä pikkuhiljaa perkolaattorikahvi valmistuu ja sitten pitäisi lähteä tuossa jumpolle. No ei se vielä, mutta pari tunnin päästä lähdetään jumpalle ja mitäs muuta ohjelmata sitten on, se pitää mokkapalan tekoa ja tuota. Ei nyt mitään ihmetä, illalla saunassa käydä ja ihan perus lauantai.